11. lähtöpäättää keskiviikkoillan raviton ryhmä lämminverisille 2100 metriä pois numero 12 Rock Bolt numero 1 Arctic Masculino ohjastaa Pekka Korpi. Lop Elva, strukki numero 12 Rock Bolt, numero et Arctic Masculino, Cher Saava, Pekka Korpi. Lähtöauto liikkeelle ja starttiin runsaata 100 metriä. Lähtö hyväksytään lähtölaukka numero 2 San Capitano ja tuo laukka on paha. 3 Express Super puolustaa johtopaikkaa numero 5 Gaston vastaan. Mennään ensimmäiseen kaarteeseen. Hylätään 2 San Capitano, Ari Moilanen, pitkä laukka, hylätty numero 2. 8 Jeep Malibu nyt toista rata ensimmäisenä, kun 5 Gaston on hakenut paikan johtavan numeron 3 Express Super takaa. Ja 8 Jeep Malibu hakemaan johtopaikkaa ja se irtoaa suosiolla, kun kaadutaan ensimmäistä kertaa takasuoralle. Jeep Malibu kärjessä, Express Super seuraaja, avauspuolikas aikaan 14,0. 11 lähdössä viimeisessä lähdössä on 1,5 kierrosta matkaa maaliin, 5 Gaston kolmas sisällä, 7 Heez Emil vetää toista rataa sen rinnalla. 9 Greg and More on neljännessä sisällä, toisessa ulkona 1 Arctic Masculino, kolmas ulkona 11 Estermon Benz, 5 sisällä 10 Hookmaster. 6 Blue Hill Shadow ravaa neljännessä ulkona ja 5 ulkona 4 Max Space. Kaarrutaan etusuoralle ja vauhti on nyt maltillista. Mennään numeron 8 Jeep Malibu tahdissa, 3 Express Super on sen kannoilla. Ja 1000 metrin väliajaksi saadaan 18.5.23 oli toisen puolikkaan väliaika. 7 Heez Emil johtava rinnalle ja vaatimaan vauhtia, kun viimeinen kierros käynnistyy. Yksi Arctic Masculino jatkaa toisessa ulkona. Kolmas pari 5 Gaston, 11 Esterman Benz. Tallikaaretta mennään. 6 Blue Hill Shadow tulee toista rataa seuraavana, eli neljäntenä ja 5 ulkona 4 Max Space. Neljäntenä sisällä 9 Greg and More ja 5 sisällä 10 Hookmaster. Kaadutaan viimeistä kertaa takasuoralle ja 8 Jeep Malibu jatkaa kärkipaikalla rinnallaan 7 Heez Emil, 1 Arctic Masculino toisessa ulkona, 3 ulkona 11 Esterman Benz ja vauhti kiihtyy. 3 puolikkaan väliaikaan vielä 17,5, mutta nyt vauhti on hyvä, kun lähdetään viimeiselle 500 metrille. 7 Heez Emil prässää numero 8 Jeep Malibu. Johtama takana 3 Express Super nostaa sieltä toiseen ulos, kun 1 Arctic Masculino on kääntänyt kiriin kolmannelle, sitä seuraa kirissä 11. Estervon Benz on lan kaartumassa hetken kuluttua loppusuoralle 2,5 metriä matkaa maaliin ja 8 Jeep Malibu lisää kärjessä vauhtia. 7 Heez Emil on päässyt kääntämään sen kantaan, mutta tuo pelastusköysi vain venyy, sillä 8 Jeep Malibu on karannut. 7 Heez Emil on hyvä kakkonen, ulkoa kiritään 11 Estervon Benz kirii kolmanneksi, 1.8 Jeep Malibu. Viimeiset 500 metriä, 11.5. Lähdön 11 voittaja on numero 8 Jeep Malibu. Etusuoralle saapuu esittäytymään tämän keskiviikkoilla viimeinen voittaja. Lähdön 11 vei nimiinsä 7-vuotias Tamma Jeep Malibu, jonka uran kolmas voitto tulee ajalla 16.5.
Jeep Malibun on kasvattanut Arto ja Maarit Karvinen. Arto ja Maarit Karvinen ja Jarmo Anttonen omistaa. Mika Fors ohjasti, Johanna Karvinen valmentaa. Lämpimät onnittelut.